uudelle vlogille. Mähän en osaa enää edes vlogata, mutta mä ajattelin, että mä skippaan nyt tämän tällaisen alkukiusallisuuden ja yritän esittää, että tässä ei ole ollut nyt 2 kuukauden taukoa. Ja nyt mun pitää vaan muistella, että miten näitä vlogeja kuvataan ja yrittää jatkaa siitä, mihin mä oon jäänyt. Mä en tiedä, mulla ei ole ollut tässä alkuvuodessa vaan jotenkin silleen aikaa ja energiaa ja motivaatiota tehdä tätä YouTubea. Ja niin kuin kuka tahansa ADHD-ihminen, se, että millä mä sain nyt motivaation aloittaa uudestaan tämän YouTuben tekemisen ja vlogien kuvaamisen, oli se, että mä ostin uuden kameran. Mä en kerennyt edes kunnolla opettelemaan sen mun edellisen kameran käyttöä, mutta mä tarvitsin nyt uuden tällaisen kivan pikkulelun, jotta mä saan taas intoa ja motivaatiota tämän YouTuben tekemiseen. Niin jos tää kuvan laatu näyttää erilaiselta, toivottavasti paremmalta, niin se on sen takia, että mulla on uusi kamera. Ja se, että mä haluan nyt testailla tätä mun uutta kameraa ja vähän opetella sen käyttöön, niin tää on nyt hyvä syy aloittaa vlogien tekeminen uudestaan. Ja siis muutenkin mä rakastan tehdä näitä YouTube-videoita ja mä rakastan editoimista, joten mä yritän nyt oikeasti tsempata, että mä saisin tehtyä näitä vähän niin kuin useammin ja säännöllisemmin. Mutta kello on itse asiassa nyt jo 10:18. Mun pitää lähteä nyt ulos tosta ovesta, koska mulla on terapia 11, niin vaihdetaan vaatteet, lähdetään terapiaan ja sitten jutellaan lisää. Päälle mä laitoin ihan tällaisen perusasun, siniset farkut, sitten tämmöisen mustan paidan, missä on tämmönen hauska yksityiskohta. Mä oon tilannut tän Nakediltä ja en oo kerennyt meikkaamaan, mutta mä kävin siis, tästä on kyllä jo viikkoa, mutta mä kävin suihkurusketuksessa, niin tää mun rusketus on niin ihana. Okei, kasvalta se on ehkä vähän lähtenyt, niin ei ole nyt meikkiä, mutta rakataan meikitöntä luukkia, mutta ehkä terapiaa nyt ei kannata muutenkaan niin hirveästi meikkailla. Niin joo, nyt kengät jalkaan, takki päälle ja lähdetään terapiaan ja aloitetaan tämä päivä ja tämä viikko, koska tänään on siis maanantai ja tänään on myös kuukauden ensimmäinen maanantai. Tänään on 3. päivä maaliskuuta. Yes, nyt höpötys sikseen ja let's go! Siis lol. Yleensä mä tuun aina sillä yhdellä aikaisemmalla ratikalla. Mut sit mä joudun odottaa tyyli joku 10 minuuttia tai 15 minuuttia tuolla. Niin tänään mä ajattelin, että mä tuun tällä myöhäisemmällä ratikalla, joka on silleen, että mä oon just tasalta tuolla mun terapiassa. Niin eikös toi ratikka ollut sitten tyyliin 10 minuuttia myöhässä. Niin okei, ehkä 5 minuuttia myöhässä. Joten nyt mä yritän ottaa tämän ajan kiinni sillä, että mä juoksen tonne. Jos tämän videon värit vähän vaihtelee, niin älkää ihmetelkö, koska mä yritän tässä opetella tämän kameran käyttöä ja hyviä asetuksia silleen, että ne värit pysyis niin kuin oikeanlaisina koko tämän videon ajan. Mutta nyt mä tulin terapiasta ja siis mä kuolen nälkään, joten mä tilasin ratikassa itselleni Voltista Joe and the Juicyn leivän. Mä oltiin siis itse asiassa, tai mä olin viime viikolla 1 yön Köpiksessä, Nyksin tällaisella PR-matkalla. Ja siellä me syötiin siis 2 kertaa, siis 2 päivän aikana Joe and the Juicea. Ja mä oon nyt jotenkin ihan koukussa niin kuin niihin Joe and the Juicyn leipiin ja mehuihin ja kaikkeen. Niin tilasin tuossa ratikassa itselleni nyt leivän, koska mä tiesin, että mulla ei ole täällä kotona mitään syömistä. Ja sitten mä en halunnut mennä kauppaan, koska saatoin ehkä muutaman kyyneleen tirauttaa tuolla terapiassa. Niin mulla oli semmonen olo, että mun naama on ihan punainen ja tyliin räkää valuu nenästä ja joo, no ei tää nyt ehkä näytä niin pahalle mitä mä kuvittelin, mutta anyway, menin nyt helpomman kautta ja tilasin itselleni leivän, joka tulee toivottavasti kohta, koska mä kuolen nälkään. Ja kello on nyt siis 12:30 jo, koska tosta kestää aina jonkun aikaa, kun mä pääsen tuolta terapiasta niin kun takaisin tänne keskustaan. Niin mulla on itse asiassa puolen tunnin päästä yksi tällainen puhelinpalaveri, yksi työpalaveri. Niin toivottavasti mä kerkeen syömään ennen sitä. Ja sitten musta tuntuu, että mä en ole edes aloittanut tätä päivää tai tätä vlogia. Ja kello on jo niin kuin tyyliin iltapäivän puolella.
Mutta olen tehnyt tuossa aamulla vähän töitä ja näin. Ja sitten jotenkin toi terapia aina vie oman aikansa. Ja sitten musta tuntuu, että aina ton terapian jälkeen oli taas niin ihana käynti. Mutta musta tuntuu, että sen terapian jälkeen mä oon aina vähän silleen jotenkin poikki, kun on pitänyt keskustella omasta elämästä ja omista tunteista ja vaikeista asioista ja näin. Niin musta tuntuu, että se vie tosi paljon energiaa ja voimia. Niin toivottavasti mä en ole nyt sit ihan kuollut loppupäivän, koska mulla olisi ihan sikana tehtävää. Mulla olisi paljon editointihommia ja en edes tiedä, koska en ole uskaltanut avata vielä mun kalenteria, koska jotenkin ahdistaa. Ja sori, jos mä katon koko ajan niin kun ohitan kameran, koska siinä mun edellisessä kamerassa se näyttö oli sen kameran alapuolella ja nyt tämä näyttö on tässä niin kun linssin toisella puolella. Niin mä koko ajan vahingossa katon itteeni tosta näytöstä enkä tähän kameraan. Ja mun pitää nyt opetella, että mä katson kameraan enkä tonne. Mutta nämä väriasetukset on nyt ehkä vähän huonot, koska mä näytän jotenkin kellertävältä ehkä. Mutta muuten mä kyllä tykkään tästä laadusta ihan sika paljon. Vaikka en osaa vielä käyttää, mutta I like it. Joo. Nyt mä katon Voltti-appia, milloin se mun leipä tulee, koska I need food ASAP. Nyt loppu äsken toi palaveri. Siis mä oon viltin alla, koska mä oon jotenkin jäässä. Mä en tiedä, onko meillä kotona kylmä vai onks mulla vaan kylmä. Ja mä lähden ihan just hoitaa vähän asioita tonne keskustaan. Ja mä laitan mun palautukset nyt taas kuntoon. Mä tilasin siis Nakedilta silloin, kun mä tilasin tämän paidan. Niin myös tämmösen neuleen. Ja sit parit housut tai farkut, mutta nää ei ollut hyvät. Niin nämä lähtee palautukseen. Mä ärsyttää, kun Nakedilla on nykyään siis yli 5 euron palautuskustannus. Toisaalta se on hyvä juttu, koska ihmiset varmaan palauttelee ihan sikana. Tai silleen tilaa turhaan, niin sit vaan palauttelee. Mut silti ärsyttää maksaa 5 euroa palautuksesta. Ja sitten muistaakseni mä joudun maksamaan niinku, myös toimituksesta. Päin nää nyt menee. Tää on tänne. Mä en nyt edes tiedä, että mistä mä aloittaisin kertomaan niin kun mun life updatea tai kuulumisia, koska tässä on jotenkin mennyt niin paljon aikaa, että mä en niin edes tiedä, mistä mä aloitan. Mutta jotenkin tää alkuvuosi on mennyt samaan aikaan niin kun todella nopeasti, mutta samaan aikaan todella hitaasti. Siis musta tuntuu, että tammikuu kesti ikuisuuden, mutta toi helmikuu meni oikeasti niin kuin näin. Ja mua jopa ahistaa se, että nyt on kevät, tai siis silleen, nyt vaihtui niin viikonloppuna maaliskuu, niin mua jotenkin ahistaa se, että aika menee tosi nopeasti. Mua ahistaa se myös niin häitten suunnittelun kannalta, koska kaikki kyselee koko ajan, että no miten hääjutut etenee ja oot sä jo ostanut häämekon, sille en ole käynyt edes sovittelemassa. En ole oon katsellut kyllä joo, mutta en ole edistänyt asiaa. Ja kaikki noi häämajoitusjutut ja siis kaikki, niin mua ahistaa, kun aika menee näin nopeasti. Ja sit mua ahistaa myös siis sen takia, koska siis meidän piti mennä tässä nyt talvella kautta keväällä jonnekin lomalle Eskon kanssa, mutta me ei ole saatu sovittua sellaista aikaa, että milloin molemmille sopisi ja milloin olisi hyvä aika mennä. Ja päästään töittämme puolesta matkustamaan ja näin. Niin nyt se talvi on jo ohi
periaatteessa. Ja mä olisin halunnut nimenomaan siinä niin kuin pimeämmällä aikakaudella tai pimeämmällä tämmöisellä vuoden ajalla mennä reissuun. Mutta nyt mä oon silleen, no nyt on jo kevät ja täällä alkaa kohta paistaa aurinko. Niin siis joo, kiva mennä lomalle silti. Jotenkin olisi ollut kiva saada se niinku tehtyä silloin, kun Suomessa niinku kaikista paskimmat kelit. Me ollaan katsottu siis useampia eri reissuja. Eka me mietittiin, että me oltaisiin mennyt niin 8 viikoksi semmoiselle kunnon lomalle, joko Thaimaaseen tai Baliin. Ja katseltiinkin niitä reissuja, mutta sitten kun sinne pitää lähteä just silleen niin 8 viikoksi, niin oli tosi hankalaa löytää molempien kalenterista sellaista niin ajanjaksoa. Sitten oli jotenkin tosi hankalaa löytää molempien kalenterista sellaista ajanjaksoa, että olisi 2 viikkoa silleen ilman mitään suunnitelmia. Sitten silleen, että Esko suostuu jäämään lomalle, koska se on tosi huono pitämään niin lomia töistä ja olemaan töistä pois, koska sekin on yrittäjä. Ja näin. Ja nyt me ollaan kallistumassa siihen, että oltaisikin vain 1 viikko tai niin kuin pidennetty viikko. Ja lähettäisikin Espanjaan, koska me ollaan tosi pitkään mietitty, että olisi ihanaa lähteä esimerkiksi Marbellaan silleen, että vuokraa jonkun Airbnbiin ja sitten on niinku vuokra-auto. Ja sitten silleen on helppo kierrellä eri paikkoja ja jotenkin mä tykkään Espanjasta tosi paljon. Niin pidettäisiin sellainen vähän erilainen loma. Sitten se huono puoli Euroopassa on tälleen niinku keväällä, että siellä ei ole vielä lämmin. Koska sit olisi kuitenkin kiva, että jos sä lähdet lomalle, niin siellä olisi silleen lämmin ja olisi tyyliin joku lämmitetty uima-allas. Tai silleen rannalla olisi silleen hyvä olla. Niin mä en usko, että tälleen maalis-huhtikuussa on Espanjassa vielä niin lämmintä, että siellä on silleen kiva loikoilla altaalla. Ja yleensä ne uima-altaat ei ole lämmitettyä. Ja sit varsinkin jos sulla on Airbnb-kämppä, niin onko sulla edes uima-allasta? Niin en tiedä. Siis jotenkin todella hankalaa varata näitä reissuja, kun ei osata tehdä päätöksiä. Mutta mä oon kyllä ihan niinku loman tarpeessa. Niinku sekä sen loman takia olen niinku loman tarpeessa 100%, mutta sitten myös sen, että olisi aurinkoa, vähän lämpimämpää. Jotenkin mä oon niin kuollut aina tälleen talvella, kun on pimeätä ja kylmää, niin silleen, että sais vähän pidettyä edes jotain kevätvaatteita tai kesävaatteita päällä ja nautittua lämmöstä ja auringosta ja näin. Se olisi ihanaa. Niin toivottavasti me saadaan nyt joku reissu varattua, niin olisi jotain mitä odottaa, koska se on parasta, että on joku reissu varattuna. Vaikka siihen olisi useampi kuukausi, niin silti sulla on jotain mitä odottaa, niin se tuo sellaista niin kuin energiaa ja iloa elämään. Niin joo, we'll see, että mihin me nyt lähdetään vai lähdetäänkö ollenkaan. Niin ja hääjutuista sen verran, että hääsuunnitelmat ei ole edennyt sitten viime vlogin, koska mä en ole saanut aikaisiksi tai me ei ole saatu aikaisiksi ja jotenkin siihen on niinku tavallaan vielä niin pitkä aika, että kaikkia juttuja ei voi niinku vielä edes tehdä. Niin sitten tässä on tämmönen vähän niinku kiusallinen välivaihe, että tavallaan musta tuntuu, että se on lyhyt aika, mutta tavallaan musta tuntuu, että se on niinku pitkä aika ja mä en niinku tiedä, että mikä olisi sellainen seuraava juttu, mikä mun pitäisi niinku tehdä. Tai mä en niinku tiedä silleen, mistä aloittaa. Me ollaan laiteltu niinku niihin majoituksiin viestiä ja näin. Mutta en mä tiedä, jotenkin mä oon nyt niin ylikuormittunut kaikesta, että mä en jotenkin ole jaksanut antaa ajatusta noille häille. Niin senkin takia semmonen loma tekisi ihan hyvää, että sais vähän silleen kierroksia alaspäin ja vähän jotenkin laskettua stressiä, niin sitten olisi ehkä aivoissakin enemmän tilaa miettiä tämmöisiä kivojakin juttuja. Koska sit jos on tosi silleen väsynyt ja kuormittunut ja näin, niin sit kaikki kivatkin jutut tuntuu tosi raskaalta. Ja silleen, niinku, et saa aikaiseksi tehdä niitäkään, koska sulle ei ole vaan yhtään ylimääräistä energiaa mihinkään. Niin semmoista. Onpas mä nyt jotenkin tosi negatiivinen, kun mä valitan vaan tyyli koko ajan. Mutta siis oikeesti kaikki on hyvin. Vuosi on lähtenyt tosi kivasti käyntiin, on tosi paljon kaikkia kivoja työjuttuja ollut ja mulla oli itse asiassa tossa äsken palaveri mun managerin kanssa, ja mä en tiedä onko mä täällä YouTuben puolella maininnutkaan, että mulla on aloittanut manageri, mikä on kans tuonut semmoista uutta intoa tähän omaan tekemiseen ja sit just esim toi viime viikon brändimatka Nyksin kanssa Köpikseen, niin tommoset antaa mulle tosi paljon semmoista niin kuin onnistumisen tunnetta siinä mielessä, että okei, että mä oon niin kuin tehnyt edes jotain oikein, että joku brändi on huomannut mut ja on halunnut kutsua mut niin kuin ulkomaan matkalle heidän kanssaan,
niin siitä saa semmoista niinku uskoa myös oman tekemiseen, että okei, mä oon menossa oikeaan suuntaan ja mä olen hyvä siinä, mitä mä teen, koska 99% ajasta niin mulla on semmoinen olo, että mä oon ihan paska kaikessa, mitä mä teen. Että mä oon paska mun työssä ja sisällön tuottamisessa ja kaikessa. Niin pienet onnistumiset on todella tärkeitä, että pysyy semmoinen mielenkiinto yllä ja motivaatio yllä tähän työhön ja semmoinen usko omaan tekemiseen. Niin tommosista saa tosi paljon energiaa, että saa vähän sellaista tunnustusta. Onko se tunnustusta? Tunnustusta. Miksi se kuulostaa hassulta? Tunnustusta. Niin, tunnustusta omasta työstään. Joo. Semmoisia ajatuksia nyt tähän väliin. Nyt lähdetään palauttamaan nämä mun vaatteet ja sitten käydään samalla ruokakaupassa. Ja sitten mä halusin käydä Lykolla, koska mä oon metsästänyt semmoista, onko se nyt Beauty of Joseonin sellaista tiettyä seerumia. Niin mä en ole löytänyt sitä nyt mistään ja mä en jaksaisi tilata. Paitsi nyt kun mä rupesin miettimään, että oliko se silleen, että sitä pitää vaan tilata. En tiedä. Mutta mä olisin halunnut sen seerumin. Mä en jaksa jotenkin tilata, koska jos mä haluan jonkun jutun, niin mä haluan sen niinku nyt. Joo. Mutta nyt mun pitää oikeastaan alkaa toimimaan, koska mulla on ainakin 2 videoa, mitkä mun pitäisi vielä editoida tänään ja julkaista ja näin, niin mulla ei ole nyt niinku aikaa jäädä tälleen daydreaming tänne näin. Miten nää nyt palautetaan? Tähän lämmitään tämän. Okei. Jeesus. Oikeesti kun mä oon niin sottainen ihminen, että mulla on niinku lattia täynnä tavaroita ja en niinku pysy pystyssä kun kompastelen. Mulla oli tossa Nakedin tilauksessa myös tämmönen villapaita. Ja mä en ole nyt vielä tehnyt ostopäätöstä tästä, koska mä en ole ihan varma, että mitä mieltä me ollaan tästä näin. Toisaalta tää on kyllä ihan kiva. Mutta mä vaan niinku mietin, että onko tää nyt turha, koska kevät ja kesä on tulossa. Itse asiassa nyt kun mä laitan tän näin päin taitoin, niin onko tää jopa kivempi näin? Teemmekö ostopäätöksen tästä vai emme? Toisaalta tää on aika tämmönen cozy. Ja tää oli siis alennuksessa, että tää ei ollut edes pahan hintainen. Joo. Mä pidän tän. Mä en nyt jaksa miettiä. Tää on tosi kiva perus tällainen neule. Niin. Tällaisia tarvii aina. Tuohon mä menisin kompastua äsken. Jätin itse asiassa tän neuleen nyt päälle, koska mä oon niin jäässä. Nyt mä nappaan paketit mukaan, puhelimen, sitten mulla on täällä siis telkkari päällä, koska mulla siis pyörii tosi usein siis joku YouTube-video, kun mä teen töitä. Niin, missä kaukosäädin? Tuolla. Tässä olisi tää testari, mutta tässä ei oo tätä vissiin hyllyssä ollenkaan. Täällä on tosi tällainen jännä keli, koska täällä vähän kun sataa vettä. Tässä on vähän sellaista kesäsateen tuntua, kun on kuivat ja lakastut kadut ja sitten sataa vettä ja täällä tuoksuu kevät. Mitä mun teki mieli. Ja sitten mä rupean editoimaan, koska mä en ole vieläkään siis julkaissut sieltä viime viikon Köpiksen reissulta mitään matskua. Se oli niin siisti reissu, oikeesti mä oon vieläkin jotenkin ihan häkeltynyt siitä reissusta, että mut on kutsuttu sinne. Ja koska mähän en siis niinku identifioi itseäni meikkivaikuttajaksi, enkä edes kauneusvaikuttajaksi, koska mä oon niin amatööri. Kiva kun mulla on tossa toi 3 jalkapöydällä. Mut niin, mä oon niin semmonen niin kun amatööri. Mä tykkään ihonhoidosta, mä tykkään kosmetiikasta, mä tykkään niin kun meikkien ostelusta ja meikkaamisesta ja näin, mut mä en osaa meikata ja mä en oo mikään silleen niin kun meikkivaikuttaja. Mulla oli ihan hirveä jotenkin sellainen huijarisyndrooma. Niin, mulla oli siis hirveä huijarisyndrooma olla siellä meikkibrändin PR-matkalla. Koska mä niinku ajattelen enemmänkin, että mä oon semmonen niinku lifestyle-vaikuttaja, koska mä julkaisen aika semmoista sekalaista sisältöä. Ja mä oon vähän semmonen
joka paikan höylä, että mä en oo niinku hyvä missään, vaan vähän niinku kaikkea teen. Ja tyyli suurin osa niistä muista vaikutteista oli kunnon semmosia meikkitaiteilijoita ja näin, niin mä olin ihan, amatööri siellä. Mut oli ihan sikasiisti reissu ja jotenkin mä oon niin otettu ja kiitollinen, että mä pääsin kokemaan tommosia siistiä juttuja. Ja jotenkin siis ihan hullua ajatella, että miten paljon elämä voi muuttua niin kuin noin lyhyessä ajassa. Et siis tyylin 2 vuotta sitten niin mä oon vaan haaveillut, että mä voisin tehdä jotain tällaista työkseni ja katsellut muiden niin kuin ihmisten jotain sisältöä, kun on ollut jossain ulkomailla brändin niin kuin lähettämänä, siis jollain PR-matkalla, että vitsi miten siistiä niin kuin toi ois ja voi kun pääsis itse kokemaan joskus jotain tollasta. Ja sit 2 vuotta myöhemmin mä oon itse jossain Tanskassa kansainvälisen meikkibrändin kanssa, niin siis pitäisi osata pysähtyä niin kun tässä elämässä oikeasti tälleen sanomaan ääneen näitä asioita. Että jotenkin silleen pysähtyisi miettimään niin kun omia saavutuksiaan, että mitä kaikkea niin kun on päässyt tekemään ja miten paljon on päässyt eteenpäin elämässä niin kun verrattuna vaikka vuoden takaiseen elämään. Ja sille olla kiitollinen ja ylpeä itsestään, että missä pisteessä on nyt. Koska jotenkin mä elän koko ajan semmosessa, että kun mä saan jonkun jutun, minkä mä oon halunnut. Että jos joku mun unelma toteutuu tai mä oon niinku haaveillut jostain asiasta ja sit se toteutuu, niin sit mä oonkin siinä hetkessä vaan silleen, no ei tää nyt ollut niin ihmeellinen juttu, että pitäisi seuraavaksi saada joku toinen tavoite täyteen tai silleen, että mitä seuraavaksi. Että ei osaa jotenkin olla tyytyväinen omaan tekemiseen, vaan aina niin on sellainen ajatusmaailma, että no ei tää nyt ollut mitään, että pitäisi niin vielä jotain enemmän saavuttaa tai niin suorittaa tai saada joku vielä isompi unelma niin toteutettua. Vaikka sitten todellisuudessa, kun se joku seuraava isompi unelma toteutuu, niin sä oot siitäkin silleen, no mitäs seuraavaksi? Että ei ikinä ole tyytyväinen mihinkään. Niin se ei ole kovin tervettä. Niin sitä pitäisi opetella. Okei, mä oon nyt kirjaimellisesti 3 tuntia ollut tässä samassa paikassa ja editoinut vaan videoita ja yrittänyt tehdä töitä. Ja Esko soitti itse asiassa kello siis 7:30 illalla. Ja Esko soitti, että se menee sen kaverin luo vielä hetkeksi nyt töiden jälkeen, niin mä ajattelin käyttää tämän ajan hyödyksi ja tehdä kans itse töitä vielä jonkun aikaa. Niin mä lopetan kuvaamisen tältä päivältä, koska tää on todella tylsää, kun mä vaan editoin ja suunnittelen ja näin. Niin tässä ei ole mitään nähtävää. Niin mä lopetan kuvaamisen tältä päivältä ja jatkan huomenna. Ja mulla on itse asiassa huomenna aamulla, siis tänään sain tietää, että mulla on huomenna aamulla 8:15 lääkäri. Ja mä en tiedä miksi on Kalasatamassa. Mä rupesin miettimään, että miksi on Kalasatamassa, koska siis me asuttiin ennen Kalasatamassa ja me kuuluttiin siihen Kalasataman terveyskeskukseen. Mutta nyt mä rupesin miettimään, että olisiko nyt mun niin kuin lähiterveyskeskus ollut joku eri. No joo, ihan sama. Niin huomenna 8:15 mun pitää olla jo Kalasatamassa lääkärissä. Niin mä jatkan huomenna kuvaamista. Nyt mä yritän saada ton videon julkaistua. Ja sitten mä ajattelin katsoa sen Sointupori ja Tyrkyt. Siitä on tullut siis finaalijakso tänään ulos. Niin katsoa sen ja mennä ajoissa nukkumaan, koska huomenna on aikainen aamu. Mut joo, nähdään siis huomenna.